Olet varmasti kuullut, että GDPRn ytimessä on henkilötietojen lainmukainen käsittely. Jotta käsittely on lainmukaista, on käsittelylle aina valittava oikeusperuste. Ja meillä on muun muassa täällä tietovirtakuvauksissa kaikissa sama työkalu, mutta täältä valitaan käsittelyn oikeusperuste ja niitähän oli suostumus, sopimus, lakisääteinen velvoite, oikeutettu etu, yleinen etu ja elintärkeiden etujen suojaaminen. Mutta nämä 4 tässä tärkeimpänä, mitä yrityksiä koskettaa. Nämä on valittu tänne valmiiksi optimaalisesti, ja tämä on siis sen takia tärkeä asia, että henkilötietojahan ei saa käsitellä ollenkaan ennen kuin käsittelylle on valittu tämä oikeusperuste. Kun on kerran valittu tämmöinen oikeusperuste, niin sitä ei myöhemmin voi vaihtaa toiseen, ja näistä on annettu EU-tasolla niin lukumääräisesti kuin euromääräisestikin eniten sanktioita. Ja tämän takia oikeusperusteen valinta on kriittinen osa tietosuojan lainmukaista toteutusta.